Eli seuraavaksi pyydän estraadille vuoden tai arkistojen päivän työryhmän lausumaan nämä palkittavat henkilöt ja asiat. Olkaa hyvä työryhmä. Niin, hyvät kollegat ja arvoisa arkistoväki, niille, jotka eivät minua tunne, niin minä olen Pertti Hakala. Ainakin ne, jotka lukevat pohjoismaista yhteistä lehteämme, Nordiska Arkivnyttiä, niin tunnette ainakin minun tuotoksiani, jos niihin joskus olette tutustuneet. Arkistojen päivän toimikunta julkistaa vuoden arkistoteon jo 16 kerran. Tänä vuonna saimme niukasti ehdotuksia, yhteensä noin puolisen tusinaa. Palkintoraadin tehtävä oli kuitenkin helppo, koska esitettyjen ehdotusten joukosta nousi selvästi esille kaksi, joita useampi taho oli ehdottanut. Raati oli näin ollen päätöksissään yksimielinen. Ennen kuin paljastan vuoden 2019 arkistoteon sekä raadin antaman kunniamaininnan saajan, haluan kuitenkin edeltäjäni tapaan vielä muistuttaa nimeämisten liittymisestä Pohjoismaiseen arkistojen päivään, jonka tarkoituksena on, kuten varmastikin tiedätte, korostaa arkistojen merkitystä kulttuuripääomana ja yhteiskunnan muistina. Arkistojen päivähän on tässä runsaan viikon kuluttua. Palkintoraatiin ovat kuuluneet arkistojen päivän toimikunnan jäsenet, minä Pertti Hakala puheenjohtajana, sekä Arto Alajoutsijärvi toimihenkilöarkistosta, Tarja Soiniola Suomalaisen kirjallisuuden seuran kirjallisuusarkistosta, Marja Piiroinen Honkanen Valvirasta, Nelly Laitinen Svenska Literatursällskapetista sekä Pirkko Taskinen Valtorista. Palkintoraati käsitteli ehdotuksia ja päätyi seuraavaan ratkaisuun. Arkistojen päivän toimikunta on valinnut vuoden 2019 arkistoteoksi tutkija Marja-Liisa Hentilän ja tutkija Mikko Kosusen toimittaman teoksen Demokratian muisti, työväen arkisto 110 vuotta. Se on siis tämä järkäle tässä, joka on julkaistu joitakin viikkoja sitten. Suomen ensimmäinen ja vanhin kansanliikearkisto vuonna 1909 Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen yhteyteen perustettu työväenarkisto on toimintansa aikana ollut keskeinen maamme työväenliikkeen aineistojen ja perinteiden tallentaja. Arkisto oli kauan alansa ainokainen, saaden 1945 uudessa poliittisessa tilanteessa ensin rinnalleen kansandemokraattien perustaman kansanarkiston. Maamme porvarillinen puoluekenttä synnytti vasta 1970-luvulla vastaavia instituutioita pitkälti uuden valtionapujärjestelmän siivittäminen. Työväenarkiston kahden tutkijan Marja-Liisa Hentilän ja Mikko Kosusen johdolla tuotettu historiateos on moniulotteinen. Teoksen ensimmäisessä osassa kuvataan arkiston kokoelmien kehitystä, arkiston johtoa, henkilökuntaa, tiloja ja toimintaa sekä kotimaisia ja kansainvälisiä verkostoja. Toisessa osassa käsitellään arkiston tämän päivän toimintaa. Työntekijät kirjoittavat arkistourastaan ja työstään sekä vastuullaan olevista kokoelmista, eikä pitkäaikaisia projektityöläisiäkään ole unohdettu. Teoksen ote on sympaattisella tavalla demokraattinen. Työväenliikkeen arkiston historia ei sivuuta työntekijöitä. Arkiston kehityksen kannalta merkittävien henkilöiden biografiat istuvat toki luontevasti kerrontaan. Tekijät ovat havainneet kolme päävaihetta työväenarkiston elinkaaressa. Arkiston kehittymisen SDP:n puoluetoimiston kyljessä, ripeän kehityksen 1980-luvun sekä toiminnan muuttumisen 2000-luvulla. Aatteen palon ajamien idealistien, kuten Karl Harald ja Anna Wijkin, Eva Jyllingin ja Yrjö Sirolan työpanoksen merkitys todetaan. Arkiston taloudellisten edellytysten radikaali parantuminen 1975 voimaan astuneen yksityisarkistolain myötä tunnustetaan, ja uuden vuosituhannen myötä alkanut kansainvälistyminen ja sähköistyvä toiminta kuvataan.
unohtamatta ympäröivän yhteiskuntamme kehitystä. Esimerkkinä mainittakoon työväenliikkeen ja punapääoman 1990-luvun vastoinkäymiset, jotka johtivat lakanneiden organisaatioiden arkiston huimaan luovutussumaan. Työväen arkisto on, kuten tekijät korostavatkin, aina elänyt ajassaan. Demokratian muisti, työväen arkistosta 10 vuotta teos, on arkistoalalla merkkitapaus. Ja tässä hiukan siteeraan. Tällaisia ei enää juuri tehdä, sitaatti loppu, on siitä kuultu luonnehdinta. Nyt on kuitenkin tehty. Saanko pyytää Marja-Liisa Hentilää, Mikko Kosusta ja työväen arkiston johtajaa Petri Tanskasta saapumaan vuoden arkistoteon kunniakirjan vastaanottamaan. Tämä meni nyt kovin hankalaksi, kun tässä on kolme henkilöä ja kuka nyt teistä sitten tämä oikeastaan vastaanottaa? Jospa sinä, no niin, jospa te nyt vastaanottaisitte. Kiitos. Anna arkiston seinällä. Sitten vielä muistoa tekijöille. Tässä on Senaatin tori, Suomen historiikkikuvin. Toivottavasti on uusi teos. Kyllä. Kiitos. Sitten syksyiset kukat, pistäkää nyt työpöydälle tai johtajan pöydälle tai tutkijan saliin, miten haluatte. Kiitos. Kiitos. Demokratiakin niissä kaikki samanlaisia. Miehekkäitä kukkia, anteeksi Marja-Liisa. Joo. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Siis Marja-Liisa Hentilähän ehdotti tämän historian tekemistä jo vuonna 2013. Mehän täytettiin 100 vuotta 2009 ja silloin meillä oli iso muutto alla, joten se jäi sen 100-vuotishistoriaa tekemättä. Ja Marja-Liisa ehdotti sitä, että tehdään sitten, kun tulee 110-vuotisjuhlat, niin tehdään historia. Mä sitten, joo, selvä, selvä. No, viime vuoden lokakuussa meidän säätiön hallitus sitten valtuutti meidät tekemään. Et nyt kirjoitetaan arkistosta historiaa, kun juhlitaan 110 vuotta. Ja mä ajattelin, okei, meillä on vuosi aikaa, tehdään sellainen kiva 100-150 sivuinen kuvakirja, että siihen saadaan tiiviisti tämä historia. Ja sitten meillä tuli Marja-Liisa sanoa, että ei, että kun tehdään historia, se tehdään kunnolla. Ja niin meillä on tämä 400 sivuinen järkälä tässä. Eli nyt on kiitosten vuoro. Eli tietysti ensimmäisenä kiitokset tietysti Työväenarkiston säätiön hallitukselle, joka on niin kuin koko ajan tukenut vankkumattomasti tätä hanketta. Kiitokset, iso kiitos tekijöille, Marja-Liisalle ja Mikolle, sekä myöskin koko henkilökunnalle, jonka työpanosta tämä ei olisi ollut mahdollinen. Ja ettei tämä nyt mene ihan hollywoodlaisiin mittoihin, niin kun mä tässä kiitän mummooni ja äitiäni ja koiraani ja vaikka naapuria, niin ilman muuta siis suurkiitos arkistojen päivän toimikunnalle tästä kunnianosoituksesta, jonka te meille jostain syystä soitte. Kiitos erittäin paljon. Me ollaan yhtä pitkiä molemmat. Joo, niin. Puhutaan myöskin vuorotellen. Arvoisat seminaarilaiset, lämmin kiitos tästä huomionosoituksesta. Olemme aika otettuja siitä. Kyllä, kyllä. Jos nyt tässä tapauksessa pikkasen sallitte, että muistellaan. Ehkä mä muistelisin vähän sitä 80-lukua ja 90-lukua. Tulin 1981 taloon töihin. Ja siihen mennessä oli jo paljon tapahtunut. Täällä mainittiin tämä maaginen vuosi 1975, jolloin yksityiset arkistot, keskusarkistot ryhtyivät saamaan valtion apua, siis 80% arkistokelpoisista menoista. Ja näin ollen 70-luvun alussa, kun työntekijöitä oli ollut vain kaksi, niin sitten saatiin
pari tutkijaa lisää, Esa Lahtinen ja Matti Simola ja sitten 81 pari muuta. Ja voi sanoa, että tämä 80-luku oli sitten erittäin tärkeä arkiston historialle. Nimittäin kun Esa Lahtinen vuonna 1975 tuli taloon, arkistossa ei ollut ainuttakaan arkistoluetteloa. Arkisto oli pääasiassa toiminut kirjastona. Ja nyt kun pätevää henkilökuntaa sinne maistereita värvättiin, niin sitten ryhdyttiin myöskin käymään sitä arkistoaineistoa läpi. Muun muassa minun ensimmäinen työtehtäväni oli mennä sinne makasiiniin puuhyllyjen väliin ja viedä tuonne roskikseen kymmeniä ja kymmeniä tuhansia, en tiedä kuinka monta neliömetriä, arkistossa tehtyjä lehtileikkeitä. Että tämähän oli tämä lehtileikkeiden tekeminen eri aiheista hyvin suosittua. Tämä on jopa erikseen tämmöinen lehtileikearkistokin vielä olemassa. Että se oli silloin lehtimiehille ja tietenkin myöskin puolueen työntekijöille, kun he tekivät puheita, niin tärkeää. Mutta siitä 80-luvulta arkiston nousu tällaiseksi tieteelliseksi merkittäväksi yhteiskunnalliseksi arkistoksi alkoi, kun Työväliikkeen kirjasto perustettiin, Esa Lahtisen aikaansaannos ja yhtä lailla kuin Työväenmuseo Verstas. Mä puhuin jo liikaa, sanoit sinäkin niin, jotain. Sä puhuit ihan normaalisti. Niin. Eli no mä en sitä 90-lukua hirveästi muistele, mun nykyinen työsuhde työarkistossa alkoi vuonna 99, eli sinne meni se 90-luku. Mutta nyt on 20 vuotta ollut töissä siellä ja kyllähän tämä arkistotyö on siinä 20 vuodessa muuttunut huomattavasti. Mutta tietysti tietyt peruselementit ovat edelleen voimassa, että meidän tapauksessamme, kun aineisto yleensä ei tule järjestettynä ja luetteloituna arkistoon, niin se pitää ensin järjestää ja luetteloida, jotta voidaan sitten miettiä tätä digitointia tai muita parantavia toimenpiteitä. En oikeastaan enää väsytä teitä sillä. Sen sijaan mä haluaisin kiittää, ollaan siis Mari-Liisan kanssa tässä toimitettu tämä kirja ja myöskin kirjoitettu osa siitä, mutta kyllähän täytyy sanoa, että ilman Minna Sannikkaa ja Heta Tolvasta, meidän nuoria työntekijöitä, niin ei tästä oikeastaan mitään olisi tullut. Että kun me tehtiin raakatekstiä ja he korjasivat sen, niin huomasin, että minähän olen kirjoittanut tosi fiksusti. Aivan. Mutta mä en ole ihan varma, että oliko se sitä omaa tekstiä. Joo. Mä sanoisin tähän vielä, että tämä kirja on kyllä osoitus siitä hyvästä ilmapiiristä, joka vallitsee työväenarkistossa. Mä luulen, että tähän on kirjoittanut siis 9 vakinaista työntekijää ja 3 projektityöntekijää. Että kaikki me tulemme mielellämme töihin arkistoon ja pidämme sitä hyvin tärkeänä, mitä siellä teemme. Ja nyt kun mä katselen tässä Petriä ja Maria Piiroinen Honkasta, niin tulee mieleeni sekin, että mikä on niin, että Esa Lahtinen palkkasi nuoria naisia silloin 80-luvun arkistoon, koska minä olin tietenkin sitten siinä aina parin vuoden välein äitiyslomalla ja ensin Maria Lähteenmäki tuli sijaiseksi, sitten Maria Rantala ja sitten 90-luvulla Petri Tanskanen sai ensimmäisen pitemmän jakson 3 vuotta, kun lähdin tekemään väitöskirjaa ja Maria oli meillä useita vuosia sitten projektitöissä. Eiköhän tämä riitä. Kiitoksia kaikista. Lukekaa kirjaa ja sanon vielä, että tätä saa 20 euron hintaan tiedekirjasta. Ja meiltä. Nauttikaa. Ja meiltä. Joo. Kiitoksia. No niin. Jatketaan sitten. Arkistojen päivän toimikunta on päättänyt lisäksi jakaa yhden kunniamaininnan. Se myönnetään usean kirjasto-, arkisto- ja museoalan edustajan muodostamalle KAM-juridiikkaryhmälle proaktiivisesta työstä kulttuuriperintöaineistojen oikeudellisen aseman selvittämiseksi. KAM-ryhmän julkaisemat suositukset
ovat jo nyt keskeinen ohjenuora noudatettaessa edellä mainittujen alojen tietosuojaa. Ja tässä ne sitten ovat, netissähän ne oikeastaan ovat, mutta printti on kyllä tässä edessä. 28 painavaa sivua, sanokaamme näin. Saamissamme ehdotuksissa on korostettu, nyt siteeraan, ryhmän harmaata, mutta tärkeää työtä, sitaatti päättyy, tässä asiassa. Erityisesti on kiitetty KAM-ryhmän aktiivisuutta EU:n tietosuoja-asetuksen ja tietosuojalakiin liittyvien asioiden selvittämisessä. Ryhmän proaktiivista otetta on tässä yhteydessä korostettu, nyt siteeraan taas. Ei ole jääty odottamaan arkistoviranomaisten eikä tietosuojavaltuutetun ohjeita, joita ei ole koskaan edes saatu, vaan on yhteistyössä eri muistiorganisaatioissa ryhdytty itse toimeen oman toiminnan perusteiden selvittämiseksi. Sitaatti päättyy. Näihin vahvoihin mainesanoihin ei palkintoraadilla ole juuri lisättävää. Tärkeää työtä on yhdessä tehty hankalasti, sanoisinko hyvin hankalasti, hahmoteltavalla alalla. Ryhmä on ollut varsin laaja, emmekä katsoneet voivamme kutsua kaikkia 13 jäsentä vastaanottamaan kunniamainintaa. Pyydän siksi ryhmän puheenjohtajaa Juha Henrikssonia ja vahvan juridisen panoksen antaneen Jonas Longin saapumaan paikalle kunniakirjaa vastaanottamaan ryhmän puolesta. Kunniamaininta on, sen haluan tässä vielä korostaa, osoitettu koko KAM-juridiikkaryhmälle. Parhaat onnit. Kiitokset. Tämä oli erittäin iloinen yllätys meille Jonasin kanssa ja koko ryhmälle, että kyseessä on tosiaan tämmöinen vapaaehtoispohjalta toimiva ryhmä, jossa on kirjastoarkistojen ja museoiden edustaja. Meitä ei ole mikään viranomainen asettanut, vaan teemme vapaaehtoista työtä ja itsekin olen kyllä sitä mieltä, että meillä on ollut tosi hyvää yhteistyötä. Hyvässä hengessä on viety asioita eteenpäin ja aika paljon on saatu aikaan. Tämän tietosuojalainsäädännön lisäksi esimerkiksi tekijäoikeuskysymyksethän meitä työllistää ja parhaillaan valmistellaan tämän DSM-direktiivin, uuden EU:n tietosuojadirektiivin kansallista täytäntöönpanoa ja siinäkin meidän panos varmasti tulee näkymään. Ollaan siellä työryhmissä oltu mukana. Mä halusin käyttää teidän aikaanne sen verran, että luettelen kuitenkin ryhmän toiminnassa mukana olevat, sanotaan vuoden kahden viime vuoden aikana mukana olevat, koska tosiaan tämä kiitos kuuluu heille yhtä paljon kuin meille kahdelle. Eli tässä on tosiaan laaja edustus ollut. Museovirastosta on ollut mukana Jenni Koivisto ja Hanna Matikainen. Kansallisgalleriasta Tuula Hämäläinen ja Hanna-Leena Paloposki. Kansalliskirjastosta Pekka Heikkinen. Yksityistä keskusarkistoja on edustaneet Minna Sannikka, työväenarkisto ja Riikka Lönnblad. Toimihenkilöarkisto, SKS-arkistoa Outi Hupaniitty, SLS-stä Juunas ja Kristiina Linnovaara. Minä olen ollut siellä oikeastaan arkistoyhdistyksen edustajana. Kansallisarkistosta on ollut vähän vaihdellen mukana Immo Aakkula, Raimo Lepistö, Vuokko Joki ja Tomi Rasimus. Audiovisuaalisesta instituutista Mikko Kuutti. Suomen tieteellisestä kirjastoseurasta Irma Reijonen. Suomen museoliitosta Leena Tokila ja Kimmo Levä. Ja Suomen kirjastoseurasta Rauha Maarno. Eli laajalla porukalla tehty, mutta erittäin hyvässä yhteistyön hengessä on saatu asioita vietyä. Ja tosiaan korostan sitä, että tässä on ollut tämmöistä sektorirajat ylittävää yhteistyötä, että
kirjastot, arkistot ja museot, kaikki ollaan pystytty viemään asioita yhdessä eteenpäin. Ja kun tässä nostettiin tämä tietosuoja CAM-sektorilla suositus esille, niin sehän löytyy tosiaan netistä. Juridiikkaryhmän sivut on musiikkiarkiston nettisivujen alla, eli musiikkiarkisto.fi/CAM, niin sieltä löytyy muun muassa tämä suositus ja vähän muutakin tietoa ryhmän toiminnasta. Muun muassa meidän kokouspöytäkirjat julkaistaan siellä ihan avoimesti kaikille nähtävissä. Ja tässä suosituksessa vielä nostan kolme nimeä, olivat varsinaisjuridiikkaryhmän ulkopuolelta mukana vahvasti sitä valmistelemassa, Ismo Malinen museovirastosta ja Harri Ahonen ja Maria Virtanen kansalliskirjastosta. Mä annan vielä puheenvuoron Juunasille. Itse olen ollut mukana 2016 lähtien ryhmän toiminnasta. Silloin oli Juunas puheenjohtajana. Meillä puheenjohtajuus kiertää vuosittain sektorilta toiselle. Niin Juunas on ollut pitempään mukana, että hän varmaan haluaa vielä sanoa jotakin ryhmämme puolesta. Kyllä. Joo, kiitos minunkin puolesta tästä hieman yllättävästä kunnianosoituksesta ja ryhmän, koko ryhmän puolesta. Itse olen ollut mukana CAM-ryhmän työssä vuodesta 2012, kun tulin SLS:n palvelukseen. Ja siinä taustalla on se, siinä silloin kun me aloitettiin, tai silloin kun minä aloitin ryhmässä, se oli huomattavasti nykyistä pienempi. Ja juuri siihen samoihin aikoihin nämä kysymykset tulivat akuutiimin pöydälle. Eli kysymys siitä, miten arkistosektoria tai koko muistiorganisaatiosektoria säännellään juridisesti. Tietosuojalaki tai tietosuoja-asetus ja sen siihen liittyvä laki oli tulossa. Ja tekijänoikeudet olivat ja ovat vieläkin pöydällä, eli nämä ovat ne kaksi tärkeintä oikeusaluetta, jota me valvomme tai seuraamme ja myös suoritamme edunvalvontaa. Eli siinähän ne, paitsi että olemme nyt tehneet tämän suosituksen, joka oli erittäin suuritöinen ja siinä on kaikki kunnialle näille henkilöille, jotka Juha mainitsi, niin sitä edelsi kysymystä siitä tietosuoja-asetuksen kansallista voimapanosta ja miten muistiorganisaatioiden rooli näkyy siinä. Eli olin tässä Anu Lahtisen esitelmästä, jossa oli juuri niitä kysymyksiä, joita olemme yrittäneet seurata. Ja muun muassa tämä Museoliiton lausuma, joka esitettiin tuolla seunalla, on alun perin syntynyt CAM-ryhmän piirissä. Juristina voi sanoa, että tämä, kuten puheenjohtaja tässä sanoi, vähän harmaa alue. Eihän se ole mitään itse tarkoitus, että tulee lisää sääntelyä, mutta tosiaan se on se, että digitalisaation myötä sitä tulee. Meidän on pakko reagoida siihen koko muistiorganisaatiosektorilla. Ja se yksi arvokas osa tätä työtä on just se, että tässä on koko muistiorganisaatiosektori edustettuna. Ja digitaalisessa maailmassa on ihan selvää, että kirjastojen, arkistojen ja museot digitaalisessa ympäristössä vähenee, eli tässä on tällaista konvergointumista ihan selvästi tapahtumassa. Ja ne säännökset koskee mitä kaikkia, ja nämä kysymykset, meillä on suuri intressi valvoa, että ne meidänkin näkemyksiä otetaan huomioon lainvalmistelutöissä ja kaikissa muussa sääntelyssä. Kiitokset vielä kerran.